Järjessä kaatu Helsingin Tarmo ja Suomen edustaja Benjamin Eriksson todella tiukan tasaisen ottelun jälkeen. Benkun kanssa eilen matsin jälkeen vähän jutteli, sanoi, että se viimeinen minuutti taisi olla se, mikä vähän raskas. Pikkusen sippas lopussa, vaikka osuki taas Benkku hyviä vastaiskuja lyö, niin pikkusen ehkä sippassa siinä viimeisessä erässä kääntyi kaverille. Kanadan Jaden Trouble voitti taas sitten eilen. Jonathan Hannah voitti eilen Suomen Savon Surosin keskeytyksellä kolmannessa erässä, ja se nyt oli kohtalaisen selkeä ottelu, mutta molemmat vaikuttaa aika vahvoilta ja tykkää siinä puoli lähietäisyydellä tehdä. Et jos nyt tarvitsisi lotota, niin laittaisin Eurojackpottiin, että nyt lyödään aika paljon tässä ottelussa. Joo, eikä välttämättä ihan hiljaisia lyö. Kyllä, saattaa hyvinkin, että menee kesken. Kyllä, ja kumpikaan ei myöskään, toi kanadalainenkaan ei kuitenkaan suojaus ollut mitenkään aivan kaikessa paras. Et aika auki oli välillä kuitenkin noissa puoli- ja lähietäisyyden ristilyöntitilanteissa. Et katsotaan, miten ottelu lähtee. Voi ollakin, että neppaillaan pelkästään kaukaa koko ottelu, sit kun pääsin sanomasta. Liettualainen lähtee herkillä jaloilla ja pikkasen isommalta, fyysisemmältä vaikuttaa ehkä vähän Liettuan kaveri, mutta on sielläkin kanadalaisen selkää, kun katsoin, niin rasvat on alhaalla. Siellä 1-2-1, hienosti viimeinen lyönti osuu liettualaiselta. Selkeästi lähtee liettualainen nyt käyttämään kehää ja osoittaa myös hyvät vastaosumat saakin sieltä. Että osoittaa kyllä myös, että selkeästi on työkalupakissa muutakin kuin pelkästään se eteenpäin menon vaihde, mitä tietysti hyvällä nyrkkeilijällä saakin olla ja kuuluukin olla. Hieno alakoukku, yläkoukku. Aloittanut sähäkästi liettualainen. Aika tommonen niinku englanniksi composed myös, mutta on tosi hyvä paketti, pysyy jalkojen päällä, tasapaino säilyy. Hyvä perustekniikka ja on aika hyvän näköinen alku Liettuan nyrkkeilijältä. Ei oikein päässyt vielä ollenkaan hänä Kanadasta mukaan tähän otteluun. Ei oo. Don't hold, sanoo tuomari. Siinä pääsee kanadalainen osumaan, mutta heti kuittas liettualainen. Kyllä. Liettualainen taas sinne perään. Ihan vähän kyllä pikkusen holtittomasti lähtee kanadalainen välillä noihin hyökkäyksiin. Joo, kyllä toi liettualainen ekaseerässä on vähän tarkempi. On. Ja käsinopeus on vähän parempi. On. Mut siihen pääsee kovalla oikealla napauttamaan kanadalainen. Sen tasottunut, mitä pidemmälle mennyt, löytänyt vähän kanadalainen rytmiä, tuolta kropasta saanut osumia, mutta siinä pääsi taas liettualainen osumaan. Liettua aloitti tosi sähäkästi. Kyllä. Siinä takimaisella suoralla etumaisella sivukoukulla napsi ja taas kova oikea liettualaiselta. Punaiseen kulmaan sanoisin 10-9 tää erä. Joo, loppukauden vähän tasaantuu, että se voi olla, että joku näki sen sitten toisinpäinkin myös. Ja kyllä se usein se viimeinen minuutti on tärkeä, mutta kyllä yksimielisesti meni punaiseen kulmaan. Joo. Meni punaiseen kulmaan se erä. Mutta paransi kuitenkin kanadalainen loppuun kohti, että varmasti toisesta erästä jatkuu tasaisena. Tosiaan Liettu on mestaruus ja nuorten MM-vitostila, joten sieltäkin kansainvälistä kokemusta hakenut myös Trofimchuk. Kyllä.
Oi kova oikee, ja nyt vähän taisi jopa horjahtaa. Kova oikee Liettua. Liettualaiselta nyrkkeilijältä vastapallon, kun astuu omiin lyönteihin Kanadan nyrkkeilijä. Mutta kyllä tuohon lähelle, kun pääsee, niin kädet irtoaa hyvin kanadalaisella. Kyllä se lyö. Mutta puhtaat osumat, ne edelleen tuppaa pikkusen enemmän tulee taas hienot vastausumat liettualaiset. Tupla sivari taaksepäin ja sitten sieltä oikea vasemman käden yli loppuu. Ja siinäkin hyvä puolustus. Torjunta olkapää loppuu. On ja hyvä hieno kolmelyönnin kombinaatio. Kanadalainen lyö, mutta suurin osa taas tulee torjuntoihin. Puhtaat osumat edelleen menee kyllä punaiseen kulmaan, vaikka kanadalainen tekeekin paljon töitä. Joo, kanadalainen on vähän kirisen ruuvia, mutta osumat puuttuu. Puhtaat osumat puuttuu. Liettualainen lyö hyvin vastaan. Kyllä. Ja taas kova oikea sieltä vasemman käden yli. Mutta täytyy myös jaksaa liettualaisen. Kovaa tulee kanalle edelleen päälle. Edelleen kyllä. Päälle. Äsken hyvin vasenta alakoukkua sinne maksan kärkeen. Kulmasta pyydetään, että pidä intensiteettiä vasta iski kombinaatioilla, kun kaveri tulee kanadalaiselle, mutta intensiteetti pysyy edelleen aika paljon. Tulee pakettiin, tulee hauiksiin, tulee hanskoihin. Sitten taas liettualainen käy yhdellä hyvällä oikealla kuittaamassa. Kyllä, kyllä liettualainen vähän tarkempi. Oh. Lyönneillä on aina tarkoitus. Kyllä. Vähän semmoista roiskimista on välillä toi kanadalaisen hyökkäykset. Mut tempo on sen verran kova ja kuitenkin lyö niin paljon, että ei tiedä vaikka jollekin tuomarille sitten meni. Siinä pääsee puolittain osumaan vasemmalla koukulla, kun jatkaa sinne oikeaan perään. Joo, se voi näyttää kyllä, että kanadalainen... Siinä kova 1-2 vastaan. Kova ja kova oikea liettualaiselta erän loppuun. Kovia takakäden osumia kyllä osunut liettualainen tässä. Liettualainen on tässä leukaa testaamaan Kanadan hana siinä kyllä suoraan vastapalloon. Kova oikee. Joo. Mut hajontaa, tää meni 3-2 kanadalaiselle. Se on varmaan se piti painetta ja löi paljon, vaikka meni suojukseen ja käsiin. Ja, niin joku tuomari voi arvostaa sitä. Aktiivisuus. Kolmella tasan, niin matsi menee tässä kolmanteen erään on. Mutta olisiko takaa meille varmasti viihdyttävän kolmannen erän, koska molempien täytyy voittaa tää erä. Kyllä. Tai no jos vaikka liettualainen häviääkin 4-1, mutta jos häviää oikein tuomari paperilla, niin se riittää. Mutta kuitenkaan ei voi kruisailla, että edelleen täytyy tehdä hommia. Ja... Kyllä. Pikkusen vaarallisesti on kyllä päässyt liettualainen pari kertaa kolauttamaan sinne kyllä niin kuin oikein kaikella tuntuu, että mitä niin kuin koneesta löytyy. Hyvin kestää kanadalainen. Kyllä. Mut kyllä on mitä pidemmälle ottelu mennyt, sitä enemmän muuttunut sellaiseksi, mitä kans vähän ounasteli. Et kättä on kyllä ilmassa aika kovalla vauhdilla. Kyllä. Kuitenkin isoja miehiä, 75 kilosia, että siihen nähden, niin tempo on hurja. Ja taas hyvä muistutus, että kyllä pitää olla lenkit ja vedot tehtynä, että tämmöistä tempoa jaksaa ylläpitää. Kyllä, aamulenkit on pitänyt juosta. Haluttaa.
tämmönen vauhti sopii kanadalaisille. Se tykkää lyödä paljon ja pitää painetta. Ja... kyllä. Ja on kova oikea yksittäinen sinne vastaan, mutta sit tulee niinku läpi. Kyllä. Joo. Ihan niin koko kropan painolla kippaa jalat maassa vastapalloon, niin silti tulee läpi. Joo, ja sit kun pääsee, niin lyö sinne omat. Niin... kyllä. Ottaa yhden ja antaa kolme. Mutta tasaisissa merkeissä edelleen. Ei ole kanadalainen siltikään taas kova oikea liettualaiselta. Niitä puhtaita osumia. Ei vieläkään tuo ihan hirveästi omaa silmää sinisestä kulmasta. Paljon kyllä lyö koko ajan. Kyllä. Ja siinä taas jo ihan liian kaukaa lähtee kurkottamaan oikeaan koukkuun, minkä jälkeen kaveri osuu kaksi vahvaa. Mut siinä pääsi kanadalainen yhdellä koukulla osumaan. Joo, kyllä tässä on niinku lyöty hirveän paljon, ainakaan ne kanadalaisen puolelta, mutta Lietula on vähän tarkempi. Hyvin on osunut liettualaiset takakäsi. Oh. Joo, se on kyllä ottelu niinku yksittäinen paras. Joo. Paras osumaväline on ollut kyllä liettualaisen takakäsi. Ja siinä kova sivukoukku liettualaiselta. 40 sekuntia kellossa jäljellä, vauhdikas, viihdyttävä ottelu, kova 1-2 taas liettualaiselta. Voi olla joo taas, ja Uko hieno kohokoukku liettualaiselta. Kyllä voi olla Buranalle tarvetta Kanadankin kundilla tämän ottelun jälkeen. Upea kohokoukku, sivari sinne perään, aika oppikirjamaisesti. Kyllä, omaa silmään punaiselle selkeästi kyllä puhtaammat osumat tässäkin erässä. Kyllä mä uskoisin, että on hajääni menee tuonne liettualaisen suuntaan. Se ottelu on taputeltu. Viihdyttävä, vauhdikas ottelu. Ottelu nähtiin sarja 75 kiloa finaalissa. Meillä on veikkaus, että hajonnan kautta menee punaiseen kulmaan. Mutta katsotaan, onko tuomarit meidän kanssa samaa mieltä. Kovia takakäden osumia osu kyllä. Paljon liettua nyrkkeilijä tässä. Kyllä. Ja lyö jokin vastapalloa. Kyllä. Kanada juoksi niihin usean kertaan. Mutta ei ole leukalasista tehty kanadalaisella. Se ei on ole. Kyllä. Se selvisi tässä. Kyllä. Punaiseen kulmaan. Oikeutetusti. 4-1 meni viimeinen erä kans punaiselle. Kyllä tuomarit on siellä samaa kattonut. Suomalainen sai siellä taas. Sai kanadalaisen voittamaan. Joo. Ehkä siellä oli tämmöstä niinku, kun ollaan samalla...